No niin, joulupukin valistusnurkkaus jatkuu ja monilta paloasemilta, kuten Anjalan VPK paloasemalta, löytyy teffa seinästä. Ja jos hätä on suuri, niin sen voi käydä sieltä hakemassa ja pelastaa läheisen tai löydetyn elottoman ihmisen. Oikein hyvää joulua kaikille motoristeille. Pukki on hyvä ja antaa vaan rauhan liikkua. Turvallisuus vielä kypärä päässä varmasti. On. Herkkää on. On. Pukki on rautaisessa kunnossa. Ensimmäinen kerta mun elämässä, kun minä